Juo vettä, Soni! Haista, Sami, vittu! Mä vielä sulle näytän. On hyvä. Aivan vitu hyvä. Vittu. On Jormalla tappeli pystyssä täällä vai? Rystylyöntiä tässä reenaile. On toi näyttää kyllä tosi hyvältä. Niin munkin mielestä. Olisiko sulla jotain oikein ässälyöntiä? On. Väistä. Vittu, väistä. Tää on semmonen... Tää on niinku semmonen vauhtilyönti, että ensimmäinen tulee vitun tiukka pallo, tulee niinku se just omalle viivalle. Sit sä niinku lähet juoksee siihen, niin sä lähet niinku johonkin täättyliin. Äit! Eikö Jorma mennyt Akilles? Ei hätää, mä joon sun kalja. Vittu, Sami! Vittu. Vittu! Saatana! Miksit mun puolelle? Häh? Veikka paskanakin tuon pyörän. Anipa! Apina! Ipana! Inos! Kato, norsuja. Mitä? Siinä Titus! Soni! Hyi vittu miten kylmä. Oiskohan se kuitenkin lämmin. Sami, ota vettä. Sami, amis, ime Simo. Sami ja Soni, veljekset kuin kivekset.